Hyvää huomenta kaikille ja ennen kaikkea hyvää lapsen oikeuksien viikkoa. Mun nimi on Elina Pekkarinen ja mä toimin lapsiasiavaltuutettuna. No mitä ne lapsen oikeudet oikein on? Ne tarkoittaa esimerkiksi sitä, että yhtäkään lasta ei saa syrjiä, kaikista lapsista on pidettävä hyvää huolta ja jokaisella lapsella on oikeus käydä koulua ja oikeus esimerkiksi hyvään terveyteen. No tänä vuonna lapsen oikeuksien viikon teemana on lapsen oikeus hyvinvointiin ja sitä myöten myöskin lapsen oikeus semmoiseen hyvään mielenterveyteen. Lapsethan Suomessa voi paremmin kuin esimerkiksi 100 vuotta sitten. Meillä sairastellaan vähemmän, meillä on rokotuksia ja terveydenhuoltokin on suhteellisen hyvässä kunnossa. Mutta sitten on sellaisia asioita, joiden kanssa lapset ja nuoret joutuu kamppailemaan. Me ollaan tänään tultu tänne Helsingin suomalaiseen yhteiskouluun kuulemaan, mitä lapset ja nuoret itse kertoo, paitsi oikeuksiensa toteutumisesta, niin myöskin siitä, millaisia ajatuksia hyvinvointi heissä herättää. Moikka, Andri. Moi. No, millaisia ajatuksia sulle tulee mieleen hyvinvoinnista? Että pitäisi syödä terveellisesti. Nukkuu riittävästi, ei saisi olla liikaa ruutua ja ei saisi olla liikaa makeata. No mä koen, että hyvinvointi on just sitä niin kuin nimensä mukaisesti, että kaikki on silleen niin kuin ihan okei. Tai niin kuin, että jotenkin ei ole liian stressaantunut tai niin kuin, että ei ole hirveästi sellaisia asioita, jotka niin kuin painaa koko ajan. Saa olla vastoinkäymisiä, mutta niitä ei täydy olla, tai ne ei voi niin kuin olla silleen liian suuria, että ne niin kuin jotenkin musertaisi niin kuin täysin. Minkälaisia ajatuksia sulle herää mieleen sanasta hyvinvointi? No se, että on turvallinen koti, sit sua ei kiusata ja että on mukavia ystäviä ja kavereita. Jos on niin kuin koulussa pahaa ruokaa, niin yrittää kuitenkin syödä sitä. Niin kuin esimerkiksi mullakin on kaveri, joka ei syö kuin ehkä pari kurkua päivässä koulussa, niin se on vähän niin, että mä oon aina, että syö nyt jotain, edes vaikka olisi leipää, jos ei muuta pysty syömään. Että salattiakin yritän aina syödä niin paljon kuin pystyy. No, mulle tulee mieleen hyvinvoinnissa turvallisuus ainakin. Ja varmaan niin kuin se, että miten mä pääsen päivän läpi niin kuin hyvinvoinnin takia. Ja mun mielestä siinä tulee mieleen myös kaverit ja sosiaalinen elämä ja muuten vaan ihan semmoinen niin kuin arkipäivä ja elämä. Sullahan on todella monta hyvää neuvoa siitä, miten voi hyvin. Miten sä ajattelet, että esimerkiksi koulussa voitaisiin tehdä niin kuin lasten hyvinvoinnin parantamista? No mä haluaisin ehkä, että olisi vähän enemmän liikuntaa, eikä niitä puhelimia katsottaisi niin paljon. Kyllä mun mielestä se olisi aika tärkeää, että sen kiusaamisen otettaisiin niin kuin tosi sille selkeästi, että niin kuin otettaisiin kantaa eikä vaan jätettäisiin sitä. Mun mielestä sä kuvailit hyvin sellaista niin kuin kokonaisvaltaista hyvän olon tunnetta. Niin millaiset asiat siihen vaikuttaa? No ehkä just se, että on ystäviä, joiden kanssa pystyy olemaan ja juttelemaan ja kertomaan niille asioita. Ja että niin kuin oma perhe ja silleen vanhemmat ja sisarukset ja sellaiset niin tuntuu niin kuin silleen turvallisilta ja niiden kanssa on kiva olla. Ja sitten myös mä koen, että niin kuin koululla on suuri vaikutus siihen, että ei ole liikaa koulujuttuja ja niin kuin silleen, että on kiva olla koulussa. Että on niin kuin, se ei ole sellainen, että eikä nyt mun täytyy taas mennä kouluun, vaan on niin kuin silleen ihanaa niin kuin päästä sinne. Onko jotain, mitä harrastuksissa voitaisiin tehdä lasten hyvinvoinnin parantamiseksi? No ehkä, että olisi enemmän niin, kuin, niin sanottu tiimihenkeä sille, että niin kuin, no, niin kuin ne itse järjestäjät tai ne valmentajat tai mitä liian, niin ne olisi niin kuin, yrittäisi niin kuin rakentaa sitä tiimihenkeä tai sille, että lapset olisi enemmän toistensa kanssa tutustuisi uusiin henkilöihin. Onko sä joskus joutunut sellaiseen tilanteeseen, että sun olisi pitänyt auttaa jotain kaveria? Vaikka tuommoisesta kiusaamista? No siis kun me oltiin kakkosluokalla, niin mulla oli yksi kaveri siellä, niin sitä me oltiin kiusaan, niin sitten mä menin siihen väliin ja sanoin, että lopettakaa ne. Mä ajattelen, niin kuin, että jo sille, että se, että on sille kaverille olemassa, niin kuin edistää sitä hyvinvointia. Mä juttelen mun ystävien kanssa asioista, jotka painaa niiden mieltä, tai niin kuin sille, että me harrastuksissa puhutaan niin kuin yhteisesti, jos on joku sellainen ongelma vaikka niin kuin meidän ryhmässä tai treeneissä, niin se automaattisesti niin kuin edistää niiden mun kavereiden hyvinvointia. Mitä sä ajattelet, että
kodeissa voitaisiin tehdä, jotta lapset vois paremmin? No, mun mielestä aikuiset esim. Vois huolehtia siitä lapsesta, että nukkuu tarpeeksi ja syö säännöllisesti. Ja sit myös olla niinku läsnä ja niinku silleen kysyä kuulumisia ja ihan silleen varmistaa, että sen lapsella menee hyvin. Onko sellaisia asioita, jotka niinku uhkaa lasten hyvinvointia tällä hetkellä? No siis se on kyllä se kiusaaminen, että siis siitä saattaa tulla semmoinen, että ei enää huvita mennä kouluun. Ja et... niin kuin se, että jos stressaa vaikka kokeet, niin sitten niin kuin, ei nyt itse kuitenkaan mieti niitä koko ajan silleen, että niin kuin, hyperventilaa sitä asiasta silleen melkein ja ihan stressaantunut. Että ei nyt kanta silleenkään, että mieluummin sitten rauhoittuu ja tekee jotain muuta väliä, kun sitten eikö me keskity aina siihen kokeeseen. Lapset saattaa tarvita myös joskus omaa aikaa, että ne saa olla silleen ihan rauhassa. Että niinku, et ei ole koko ajan jotain tekemistä, mutta pystyy myös olemaan niinku ihan välillä yksikseen ja tekee sitä, mitä itse huvittaa. No millaisia terveisiä sä haluaisit lähettää Suomen koululaisille hyvinvointiin liittyen? Et ei kannata aloittaa kiusaamaan. Siitä tulee vaan itselle huonompi olo. Se, että joskus on ollut asiat huonommin tai on saattanut olla huonommin, niin se ei poista sitä, että me nuoret tällä hetkellä ei voitaisi välillä hoida huonosti. Et tosi usein niin kuin vanhemmat ihmiset sanoo, että no entä silloin, kun oli vaikka toinen maailmansota, niin et eikö se ollut aika paljon huonommin. Mutta kyllä se oli, mutta niin kuin, että se ei poista sitä, että meilläkin on ongelmia ja että niin kuin meidän hyvinvointi ei olisi niin kuin tärkeä asia. Tekisi sitä, mitä haluaa, että, niin kuin, että tekee jotain kivaa kavereiden kanssa mieluummin kuin kotona yksin. Toivottavasti kaikki on, tai huolehtii toisista ja on silleen hyvässä, tai hyvä olla. Ja mä uskon, että jos ei, niin siinä on muistaa, että on elämässä vanhempia ja muitakin aikuisia, joille voi puhua niistä asioista. Ja kyllä se kaikki helpottuu. Että älkää kiusatko ketään ja että ei kannata jättää ketään ulkopuolelle. No toi oli kyllä niin tärkeä neuvo, että ton mä haluaisin sinne nauhalle. Kiitos Andri. Ihan mahtavia, hyvää. Hyvä. Ihan mieletöntä. Ja siellä tuli vielä se liikuntakin kaiken. Ja mistä sä keksit noi kaikki? Mahtavaa. Tuli ihan kylmät väreet. Jos vetäisin vähän yhteen sitä, mitä lasten ja nuorten kanssa puhuttiin, niin ihan ensimmäinen havainto on se, että hyvinvointi tarkoittaa eri lapsille hyvin erilaisia asioita. Se voi olla fyysistä hyvinvointia, eli riittävää lepoa, ruokaa, liikuntaa. Mutta että se on myöskin sosiaalista se hyvinvointi, eli että on kavereita, ei olla yksinäisiä, tuntuu siltä, että kuuluu joukkoon. Ja sitten se on myös mitä suurimmassa määrin henkistä, eli että on sellainen kokemus ja tunne, että voi hyvin ja jaksaa tehdä asioita ja on kiinnostunut asioista. Mutta ehkä se tärkein anti, mitä mä täällä tänään opin, oli se, että hyvinvointi muodostuu yhteisessä olemisessa ja tekemisessä ja se tarkoittaa sitä, että ihan jokainen voi edistää niin omaa kuin ystävien ja lähellä olevien muidenkin ihmisten hyvinvointia. Huolehditaan toisistamme ja pidetään hyvää huolta hyvinvoinnistamme ja toistemme hyvinvoinnista. Kiitos, kun jaksoitte seurata tätä meidän yhteistä aamunavausta ja mä toivotan teille edelleen tosi hyvää lapsen oikeuksien viikkoa. Moikka!